Siitä lähtee eka 80 kiloa kevyesti, sitten 105 kiloa. Siitä lähtee yleisö kannustaa rahoin. Tämä Köytänen. Ja 130 kiloa. Kyllä. Kaikki ylhäällä. Tiedän, että tämä kaveri pyörähtää ainakin 5 tai 6 kertaa tästä ohitse. Siitä lähtee matkaa 200 kiloa. Hyvännäköinen suoritus, ensimmäinen kerros täynnä nyt. Tällä yleisön kannustuksella ei kyllä jaksa puolittakaan kierrosta tehdä. No niin, nyt vähän ääntä, toinen kierros täynnä. Nyt mennään. Jaksaa. Kyllä on, 75 kiloa sinne päähän, 120 kiloa takaisin ja sitten vielä 145 kiloa. Niin sitten ei muuta kuin. Mennään 75 kiloa kevyen näköisesti. Viiteen sekkaan meni tänne päälle. Sieltä takaisin 120 kiloset salkun. 14 sekkaa. Ja sitten 145 kiloa lähtee. Aika. Aika lähtee käyntiin. Nyt! Siitä lähtee! Hyvä ryhmä päällä. Vielä on. Kyllä mentiin kärkeen. Mies on tyytyväinen. Mies liikkeelle. 74 kilonen kivi ylhäällä, 100 ylhäällä, 110 ylhäällä, 120 ylhäällä. Onko nämä samat kivet? 130 ylhäällä. Kevyen näkö, 150 ylhäällä. Vielä on hyvin aikaa, 175 kiloinen kivi. Sieltä nousee 175, kannustetaan! Hyvä! Annetaan Veli-Pekalle vielä isot taputukset.